Niin sä irrotit sen sitten? Joo. Se on nyt irti. Se on irti sitten. Vetää vähän lankaa iso. Paljon ollaan sitä höpötetty, että turvakaaret on valmiit, mutta nyt ne on sitten oikeasti valmiit. Me saatiin, takapäähän saatiin tehtyä turvakaaret valmiiksi ja joka paikka saatiin hitsattua, niin on kaikki ympäri asti hitsattu. Kiitokset vielä Samille hitsauksista. Ja täällä on takapäässä, niin tehtiin vahvistukset taka-akselille, eli halutaan se, että tuo taka-akseli, kun se heiluu ja elää sieltä, niin saadaan se heiluminen ja eläminen pois sieltä, niin meillä on laput hitsattu tähän niiden kiinnityspisteiden yläpuolelle ja se menee suoraan turvakaariputkella, sitten siirtyy näihin turvakaariin. Ja turvakaarien takakiinnityspisteet tuli tänne iskaritornien yläpäähän, siinä on putki ja ne on siihen yhdistetty sitten kiinni ja etupäästä on taas sitten tehty laput noihin tuon taka-akselin kiinnityspisteiden yläpuolelle. Ja siellä on takana on X menee tuohon, mikä menee pääkaaresta, sitten liittyy tuohon taka-akselin kiinnityspisteisiin. Ja täällä on kaikki V on valmis ja turvakaaret on yksinkertaisesti vaan valmiita. Eikä siinä ole sen kummosempaa ihmeellistä. Nyt ruvetaan hitsailemaan, että noita lappuja on tehty näihin takahäkkyröiden kiinnityspisteisiin, niin ne nyt hitsataan loppuun tähän. Ja sitten se homma jatkuu, että me ollaan oikeastaan vähän hommat seisonut paikallaan, kun ei olla saatu tilattua vielä osia, mutta nyt on jonkun verran osia saatu tilaukseen. Ja nyt saadaan penkkistä tänne, niin päästään sitä sovittaan paikalle ja syylläri oottelee vieressä, niin me ruvetaan sille tekemään kiinnityspisteet ja vähän muokataan sitä ja saadaan sitäkin laitettua sitten paikalle. Kuulerikin saatiin, se on hyötykäyttöä, saatiin Black Smokelta. Teemu antoi sen meille, niin me ruvetaan siitä leikkoa ja katsotaan, että jos me käytetään sitä hyväksi tai ainakin mallataan sillä kuulerilla. Heppi! Onko ollut töissä? Oh, niin. Hyvä. Tää on liian amisa semmoista.
kun oven pilarikin tulee, niin sekin pitää ottaa huomioon tässä. Tää pitää ottaa vähän eteenpäin. 5 senttiä eteenpäin. Meidän pitää nyt ruveta tekemään joku tuet tuonne ensin, että millä me saadaan heppailtua ja kahtaa, se on varmasti oikean kohtaan. Eli se me tehdään seuraava. Siinä missä sen paikka niin sitten tulevaisuudessa on, eli tuossa ja se on niinkö siinä. No ei sitä tarvitse. Kyllähän tästähän mahtuu hyvin tästä välistä. Jos mä otan tästä näin. Tai hyvin. Hyvin epävarmaa. Päivää. Miehet. Päivää. Arvaappa lähteekö joku hitsi saamaan itse. Ei sais sotkia. Ei saiskaan. Se on aivan likaisissa kamppeista. En mä pysty. Missisti lähtee joku heppi irti, kun mä tähän istun. Mä kärssin mennä vähän tuonnemmas. Onko mojolla? No. Rase teki. Rase teki tai? Onko hyvällä kohdalla? Mä just vähän Onhan siinä vähän vielä, saadaan sitä sääjättyä. Niin saa. Meepä istuun tänne, meepä nätisti istuun, niin katoppa, niin sä oot loppuviimeen aika niinkö, kun kahtoo tuulilasi. Niin mähän näe eteenpäin. Ai jos oot alempana. Ei. Meepä istuus. Mutta ai onko sinne hankala mennä? Ei. on sulla pitkät jalat tossa näin kaukana. No kun mun mielestä mulla on liian lähellä. Pitääköhän mua ottaa kalsari silleen, että mä istun siinä niin, että mulla ei oo näitä riipputossa. Onko sulla persissä siellä syvä? Mutta katoppa se korkeus, niin ei se kun sä takannut täällä. Sulla on vitsi. Ei se kyllä ole liian korkea. Niin. Mutta tiedätkö mikä tulee erokulmasta? No. Nämähän jää pois. Ei jää. Vaan mihin sun tulee koella? Ei tuu koelauta ollenkaan. Yhtään koella. Ei. Mutta katoppa. Tuleeko ne oikeamassa? Joo, se on pakollinen. Ei riitä, että vaikka on niin tämä tuki tuossa keskellä, niin pakollinen olla tuolla. Mutta jos sulle tulee kypärä vielä, niin ei sitä paljon voi nostaa. En mä sitä nostaa halua yhtään, mutta mä mietin, että tarviiko sitä laskea. Ei, sitten sä et näe mitään. Niin sä vaan alas. Niin. Nyt mä tiedän, että minkä tuntuneen sen komon siellä syvä. Kato, kun pedalboxi ottaa tilan tuolla. Mutta onko sä näin liikaa? En mun mielestä. No sähän siinä tuut istunkin. Sehän mä oon hirveä. Mutta siis tämä on niin paljon että se ei oo. Mutta tää penkkihan on itsensä niin aika suora jotain. Mutta iso homma. Mä en kärsi kyllä selkälihaksia paljon tehdä. Tää on oikeesti aika napaa. Kiinteitä vaatii. Mikä tämä? Sinne saa tuuletuksen. Mä saan puhaltaa sinne raikasta ilmaa. Ei sinne tarvitse reikää tehdä kuitenkaan. Tunneeko? Tunnee. Tää hirveän selkeä. Vähän makea kun mä pistän sen venepuhaltimeen. Turruutan kylmää ilmaa selkeä. Mutta oon mä oon aika takana kuitenkin loppuun. No. Mutta en mä pysty ajattelemaan nyt jos mulla on tuolla. Mulla on pitkät jalat.
Kato mun jalka. Otetaan tuolla häittää tästä. No kohta se lipsuu. Nyt. Ei sitä tähän saa kiinni enää, mutta... Saimme siitä. Niin. Mutta ei se muuta mitään sillä ei sitä voi tietää vielä. Eikä tämä ympärillä rakennetaan, eikä sillä ole mitään merkitystä. Mä laitetaan ensin. Eikä. Sitten vaihekeppi laitetaan ja pedalboxi ja ratti tehdään. Tämä laitetaan ensin sitten tähän rattiin. No onko nyt liian eesä? On. Onko? Tai siis Niin, mutta... mä en näe semmoista erua siinä. Niin se kannattaa olla mahdollisimman takana, mä saan painavasti sitä takella. Ja katsokko, ei tämä vaikuta mun näkyvyyteen. Oven karmi menee jossakin tuossa. Mä hevun. Miten pitääkö tämä mennä sanotaan? Sehän meni. Mä haluan. Tää istuu matalalla sitten. No sittenhän se on aika hyvä. Eikö? Vähän tosiaan mitään mennä vaan tänne vaikka. Että meillä on niinku tää... Ei oo korvaläppä kovin paljon pihaa. Se on siinä. Thousand years later. Sovitukset on penkille tehty. Se oli loistava. Ja nyt mä saan törrätä kiinni. Ne ois sitten sen jälkeen valmiit. Melkein ehkä kuvaisin toiselta puolelta. Siitä olisi vähän parempi näköinen, että pääsee. Mä en sitten jos saa käyttää tätä, niin sun pitää käyttää. Joo. Nyt se pitäisi olla oikein. Paina tinni pohjalle. Näin on nyt. Sä nyt on joku. Eihän tässä ei tarvitse olla 2 nappia pohjasta. Joo, aina pitää. Ai, sieltä on molemmin puolella. Joo. Mikä tää on? Miksi tässä on ykkös- ja kakkos? Kokeile nyt. Miksi se kysyy tuota sikkiä ennen kuin se? Laita siihen joku. Nyt. Justiin semmonenko piti tulla. Semmonen, kun sattuu justiin tulee. Siinäkö se on? Tämmösen mä halusin. No niin. Tähän merkki ei nyt sitten näy. Ne nyt molemmat näköjään meni piiloon. Onko siinä? Hitsaa siihen ensimmäinen heppi. Joo, laitetaan se tänne syvemmälle, niin jos tässä tulee kato joku tässä akselis. Niin. Että mä laitan ratti esimerkiksi tuonne, kun tulee se uusi ratti. Niin joo. Niin se on parempi varaa sitten, niin jos on tosiaan se on täällä. Tuonne nyt laittaa kato vaan sen levyn väliin ja sitten kato tuohon sen mukaan holokkia ja systeemiä, kun sitä tarvii.
Miltä se näyttää? Hyvältä näyttää. Onko siinä? Hyvä. No niin, ratti. Testa. Tulee ratti valmiiksi. Ratti ei tule valmiiksi, koska sitä ei vielä tilaa. Meidän koeohjaus. Mä aloitan. Ai et tiedä. Nyt se on adjustable. Ottakaapa tää paffi pois. Viimeisen päin. Näytäpä nyt miten sä ajat sen. Brum brum. Tämähän on nyt niinkö aika hyvä. Toivottavasti. Nytkö saa kertoa, että mitä ollaan saatu vaan aikaiseksi? Joo. Eteen ja takaa on hitsattu nuot laput nyt paikalle, mihin saadaan sitten kiinni ne häkkyrät, mihin tulee puskurit ja nämä. Niitä me ei voi sen enempää nyt vielä tehdä, että kun mä tilasin justiin Smithmanilta, tilasin vähän puskuria tähän autoon ja helmaa ja semmoista, niin pääsee sitten sen jälkeen vasta tekemään niitä. Niitä ja sovittaan kuuleria keulalle. Tankkia ei ole vielä hommattu. Tankki pitää olla tosiaan oikea hyväksytty tankki, että sinne ei mikään perus jatsitankki kelepaa muovitankki, että se pitää olla hyväksytty tankki, niin sitä ei ole vielä löydetty paikkaa, että mistä me se järkevästi saadaan, niin se on vielä tilaamatta. Että se pitäisi hommata ja sitten pääsee tekemään takaisin sen rauvan valmiiksi ja saa takapuskurin paikalle. Me saatiin tuo Simpsoni lähetti meille tuo Reistekin penkin lähetti ja sen jälkeen tehtiin sille kiinnikkeet. Ja kiinnikkeiden teko penkille, niin siinä piti vähän se kahtua, tai siis oli aika tarkoin säännöissä määritelty, että miten se piti tehdä, että sinne piti tehdä holokkia ja kaikkia muuta systeemiä, ja että se sai sitten oikealla tavalla tehtyä, mutta ne on nyt kuitenkin tehty ja penkki saatiin hyvähän kohtaan, että me saatiin justiin semmoiseen kohtaan, mihin mä sen halusin. Sen jälkeen hitsattiin tuo turvavyöputki taakse, saa turvavyöt lähteä oikein, että ne on 10 astetta penkiä siitä, mistä lähtee nämä vyöt, niin 10 astetta lähtee alaspäin ja ne tulee nyt sitten oikeaan kohtaan. Turvavöitteen muita paikkoja ei ole vielä katsottu, että meillä ei vielä vöitä ole. Me katsotaan sitten myöhemmin. Ratti saatiin tehtyä. Meillä oli semmoinen pieni probleema tuossa rattihommassa, että se on alumiinia. Täällä on nämä nivelet ja kaikki. Niin jouduttiin vähän soveltaa, kun me haluttiin rauasta tehdä sitä tuo loppupätkä, että mihin me hitsataan sitten se irrotettava keskiö kiinni, niin siihen jouduttiin tekemään semmonen holokki sorvaamalla ja me saatiin sitten se jämptiksi ja nyt se on sillä paikallaan. Siinä on kova pultti sitten, joka pitää sen, niin että se on murtopulttina siinä, paitsi että se ei ole murtopultti, kun se ei kyllä kova pultti mene poikki. No, sitten kun penkki oli paikalla, niin se oli helppo kahtua tää rattisysteemi oikeaan kohtaan, niin meillä tuli tänne tämmöiset hologit. Se on periaatteessa nyt aika ylhäällä. Ylhäällä on tämä ratti, että se on, niin tuntuu, että se on pikkusen liian ylhäällä ehkä mulle, mutta me pystytään vielä lyhentämään. Täällä on jengat, me pystytään lyhentämään tätä jos pitää saada ylemmäs, jos pitää saada alemmaksi, me laitetaan vaan holokkia sitten väliin. Tuo on tosiaan tosi hyvä. Ja ratti, mikä on paikalla, on vakioratti, se on hepillä hitsattu vaan tuohon kiinni, että sillä saatiin katsottua se oikeaan kohtaan, että meillä ei vielä rattia ja sitä keskiötä ei ole tilattu. Nyt on kuitenkin aikataulua, kun miettii, niin me ollaan ihan hyvissä ajoin, että nyt uusi vuosi ei ole vielä aivan vaihtumassa, että ylihuomenna vasta. Mutta hyvästi ollaan saatu eteenpäin. Se on kyllä mahtavaa, että täällä tuossa vähän saatiin jeesiä, että me tosiaan turvakaariputket hommattiin tuolta samasta Tyngän koneelta
Tavasti Jussuita hommattiin samasta paikasta, mistä siihen eka hanke autoja. Sieltä tuli putket ja sieltä saatiin vähän lisääkin. Meinas loppua keskenkö ja sen jo saanut laskea, että näin paljon menee sitä putkia. Sitten on ollut mukava tehdä, että kun kauan aikaa miettinyt kaikkea, että millä voi tehdä näitä reikiä ja systeemejä. Ja turvakaarien tekeminen muutenkin on ollut kyllä hyvä, että kun saatu täällä teltapakin hallilla painaa hommia. Kello on tosiaan yli puoleen yö, että välistä menee vähän pitempääkin päivää. Että sillä, että tiimikin on ruvennut heräilee kesälomalta, vai voiko sitä kautta lomaksi sanoa. Ja kyllä tää tästä vielä etenee. Että nyt vaan kovasti osia tilaukseen. Monta juttua ollaan jo sovittu ja osia on vähän niin kuin tulollaan, mutta kerrotaan niistä vähän myöhemmin. Sitten kun kaikki on varmasti varmaa, niin mukavampi sitten sanoa, että mitä tulee ja mitä tapahtuu. Ja auton värikin ollaan päätetty. Siitä tulee hieno. Mitäs muuta sitten tarvii sanoa? Ja ei mitään. Tästä me jatketaan taas eteenpäin hommia. Ainakin yritetään jatkaa. Ei jää paljon läpi. Tarttuko? Saattu se häissä. Häjissään vähän tarttu. Niin. Onko se kuis vuoras?